No niin, hyvää päivää. Ja isänpäivähän siellä lähestyy uhkaavasti, ja ketkä ei ole isänpäivälahjoja vielä hankkinut, niin siellä on Veikkaustoreilla niin isänpäivälahjakortti, se on 70 € arvoinen, ja siihen kuuluu ilmaiset toimituskulut mukaan, niin ne on 50 € nyt. Ja 11 päivää asti on voimassa ne. Ja sen kun Tillo niin ostaa sieltä verkkokaupasta, siitä saa sitten sähköpostiin suoraan koodin. Koodi, minkä antaa sitten sille isälle ja se voi sillä verkkokaupassa sen käyttää. Että tämmönen. Ja sitten toinen asia. Nyt tuossa kun oli luottali ja vähän opetti niin viistokaikua ja näin, niin minäpä tulkin siitä yhden kuvan, eli lyhyen kuvan ruutuun nyt. Ja siellä työ näette nyt, niin työ näette siinä semmoisen kuvan, missä näkyy semmoinen musta. Musta möykky pohjassa, sen yläpuolella näkyy semmoinen paksumpi viiva ja siinä on semmoisia ohuempiakin viivoja, mutta semmoinen paksu valakko ja valakkeen viiva ja se on kalaa, se on kuhaa siinä. Eli työ näette sen mustan varjo, se musta sillä möykkysellä pohjassa, niin se on se kuhan varjo. Ja työ näette miten selvästi siitä pystyy erottamaan aika hyvin jo sen kalan muodon, että se on kuha. Että siitä, se ei ole hauki eikä se ole mikään muukkakala, vaan se on selvä kuha ja sitten siinä miettää, mitä mennään sitten pitkittää semmoisia vaaleita viivoja. Ne on paljon hennompia niin kuin tuo paksumpi valkoinen viiva, niin se on verkko. Eli siinä on kuhaa verkossa kiinni. Minä ajoin semmoisen verkon ohi ja palaattapas tänne ruuttuun takaisin ja minä tieltä vielä näytän nyt, niin kaikki ymmärrettä. Niin. Eli tuo valkoinen, joka näkyy selvästi, se on vahvempi kuin nämä pitkittää olevat, niin tuo on se kala ja tuossa on sen kalan varjo siinä alapuolella. Ja nämä pitkittää nämä hennommat tuommoiset valakoset. Tämä no siinä on verkko. Se on kuhaa siinä verkossa kiinni. Se on semmoisessa lahukassa 3,5 metriä vettä. Ja tuo on ihan hyvän kokoinen. Minä arvioisin, että äkkiseltä voisi arvioida, että tuo on semmoinen 70-80 senttinen siihen väliin. Tuo kuha ja voi olla isompikin, mutta se selviää sillä, kun minä tiedän, kenen verkot siinä on, niin minä aion kysyä siltä mieheltä, että kuinka iso kala siellä kuha siellä oli, niin saadaan vahvistus sitten sille, että siitä voi hyvin sitten päässä vähän jyvälle sitä koosta, nyt kun näkyy seuraavan kerran, niin voi heti arvioida, minkä kokoinen kala se on. Ja näin. Mutta noin tarkasti siellä tosiaan näkyy vaikka verkkojen vierestä ajeilla, niin näkyy, että mitä siellä on kaverilla verkko männyt, että se saattaa sille miehelle tulla yllätyksenä, kun minä kysyin, että kuinka iso kuha sulla oli siellä. Se kysyi, että mistä sinä sen tiedät? Jota minä tiedän kaiken. Mutta ei mulla tässä tämän kummasempia. Vähän isänpäiväinformaatiota ja sitten voi sanoa vielä noista. Minäpäs katsoin, joko se on tullut. Olihan se tainnut tulla jo tosiaan. Olihan se tullut tää, että se 46 016 hän tulee näyttää tilloja oleva, että kiitos vielä kerran kaikille uusille tilaajille, ketä sinne on tullut ja tervetuloa mukaan tähän seikkailta. Nythän mennään 5. tuotantokautta sitten. Meillähän on 5. tuotantokaus menossa ja katsotaan mitä on tulossa, mutta eiköhän sitä ole kaikkein mielenkiintoista materiaalia tulossa ja kaikille on jotakin, on kalastusta, on sitä ja on tätä, on mielipidettä ja on vaimo mukana ja kaikki. Että eipä tässä nyt oikeastaan ole mitään salattu ja näin poispäin. Mutta ei mitään, mulla on tässä vielä työhommia, jotta pitää käydä tuossa touhumassa ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.